niin, nyt on ryhmärämää koossa. Tultiin kauppaan. Se niitä perunoita. Niitä meni viimeksi 30 kiloa. Kahdessa päivässä. Lapsiperheet. Ei me varmaan salaatteja ja muita. Pitäisikö syö pottua? Varmaan kaikki. Pitäähän niitä ottaa. Perunoita pitää ottaa kyllä ihan kunnolla. Tuolta valmiita säkkejä. Varmaan niitä pusseja. Joo. Banaaneja varmaan vähän lisää. Kananmunat luontoisia munamuoja. Joo. Niin tehdään. Kai niitä ainakin joku 3 säkkiä pitää. Joku 10 kiloa on varmaan tälleen täks päiväksi. Kyllä ne on ainakin 4 päiväksi riittää. Niin, mutta nyt syö vähän muutakin kuin lihaa. Niin, sitä me mietinkin. Otetaanko konvehteja tosta? Suottahan se olla, että menisi. Siis saattais maistaa. Ottakaa joku. Se on kuitenkin pikkujoulu, kun täytyyhän niitä olla. Vatsarin vihreät kuuluu. Hyi vittu mitä paskaa. Ei hemmetti sen, ei kyllä se on vähän liikaa. Se on jo vähän liian perinteistä. Se on joka joulu jossain vaiheessa tulee vihreät kuulla. Istutaan Tuosta noin. Tarvitseeko kananmunia? Ota pari. Pari. Onhan nyt hyvää keittää aamuisin. Ota sitten enemmän vaan. Niin, mutta keittää aamulla hyvää mukavaa. Eikös ne ole nyt sen verran? Hieno takki hei. Erittäin hieno. Oliks yhden? Joulutortut tehdään ite. Osaaks ne? Otahan Tommin Berliinin munkkeja siitä. Siinä niitä on. Mikä tää on tää homma, kun kaikilla on naama ihan tänä karvoja? En mä tiedä. Ei oo rahaa ajaa. Murrosikä. Puheen. Niin, ei oo rahaa ajaa pois. Huikkuja, kynttilöitä, nakkeja, makkaraa, kaljaa. Mitä keskelle mennä, niin näytetään metsää. Huikkuja, kynttilöitä, nakkeja, makkaraa, kaljaa. Pullasta. Sitä makkarasta eilen puhuttiin. Kompakti paketti. Ottakaa ihan vaan pois. Ihan vaan sinne kaikkeen miltä tuntuu. Niin. Nyt on oikein meni. Niin kannattaa. Ei tosiaan mennä. Pullaa Jos vähänkin pitää olla. tuntuu, että onko yksi niin liian paha, niin heti vaan 2. Tällä tehdään, kato. Säästetään 30. Siinä on just päivä. Laura Hiutala. Joo. Niitä saa ostaa varmaan ihan kunnossakin. Mika hommia varmaan. Otetaan sitä pikaa. Se oli helppoa. Tai paikallista. Toiseen avosmittaan kanssa.
suomalaiset syö päivittäin noita ja niille ei leikkaa pumppu, niin kyllä me pari päivää voi ihan syödä. Kestää nipin Me ollaan napi. normaaleita eikä tiedä, ollaan kanssa suomalaisia. Kaikki on mennyt kyllä ohi listan nyt. Niin. Pitääks tää leikkele täällä? Leikkelettä joo. Voita. Mitäs salaattia sitä jouluna syö? Ei mitään. Ei mitään. Eiks peruna oo? Ihan menee salaatti. Tuo on hyvä. Hei. Miten se Karjalan paisti? Karjalan paisti. Niin. Sekin. Pauli. Sulla kaikkia tekee. Miten se Karjalan paisti? Joo. No, täällä on liha. Karjalan paisti. Kaikista halvinta ja huonointa lihaa, niin hyvää tulee. Otan niitä. Otan niitä. Niitä pitää ottaa 4 vähintään. Se on 600 grammaa. Joo. Se on just sopii. Sipulia ja sipulia ja pippuria pitää olla. Sä varmaan vastaat tuosta Karjalan paistista. Todellakin. Otetaan leikkelet. Joo. Yliviivattaa tuo ja tarvitsee allianssi taas. Niin. Käy hakemassa Pitänyt aloittaa, sipulia. kun tullaan kauppaan. Tuolta. Ota joku 5. Ja tuo porkkanoita kans. Ei varmaan raajuustoon menee ihan... Eiköhän sitä saa ottaa. Niin, joo. Sitä pitää ottaa enemmän varmaan. Toiveet. Ele. Joo. Jauho ja A-luokkaa. helvetti. Kämppinkiä todellakin. Ja A-luokkaa. Joo. Ei varmaan ryynärillä. Mitä jatkaa? Kämppikin mulla jäi eilisestä mieleen, kun se ei ollut syönyt niin pitkään aikaa, että se maistui kyllä. Teillä ei vissiin makkarat riittänyt eilen. Ei, eikä mikään muukaan oikeastaan. Kaljakin loppu Joo, kesken. kalja loppu ja makkarat loppu. Mä en nyt tätä toinen voi pitää. Oo, pitää ottaa. Joo, jos se munavoit tekee. Lohet meinas unohtuu kokonaan. No, lähtee kaikki mukaan. Ei varmaan tarvi kuin porkkana ja Paljon näissä on? Lanttula. 650. Näissä on 700. otan niitä saarioista. Näin. Ne on parempi. Monta. No otan ne kaikki. Kyllä niitä menee. Otahan 1 maksalaatikkokin siitä samalla. Porkkana on niin paljon. Varmaan riittää ne. Otetaan yksi Palataan kohta. tuommoinen porkkana. Se on niin saatana kautta. Valuu. Saattaa mitään kärriä eteenpäin. Joo. Pärjätään me nyt tällä 2 lavalla. Joo. Pärjätään. 8 per lää. Joo, kyllä se periaatteessa on. Ei. Vaivammalla. Kyllä jätetään mökille. Sehän se pointti on. Käy naapurin pihan auraamassa. Joo, kyllä. Nimenomaan. Joo, laitetaan se aikaa. Piti meidän sitä vettä katsoa. Joo, sitä pitää ottaa ihan reilusti. Ai, no soita sitten nyt.
Onko se Alekoksi tämä pääjuoma vai? Ei, otetaan tuo karhu tonne. Ei kannata, kun siinä on vaan 20. Siinä on vaan 20 siitä karhusta. Ei vittu, vie äkkiä takas. Eiköhän se pärjässä. Sitten jännitetään, mitä tuolla tuo kassa tuossa. Paljon se oli viimeksi? Koska tuolla Enonkoskelle mentiin yli 800 se ensimmäinen. Niin. Niin on kenelläkään ei oo sitä käsiä. Äkki lasketaan. Näitä vesiä olisi nyt. Näitä vesiä. Joo, voitais varmaan pakata niissä sanoa. Otapas noita vaikka alas ensin. Puolet on tullut ja 250. Pitääkö se erikseen taksitilata noille ruuit? Voi olla, että pitää yhtä autoa enemmän ottaa mukaan. Hei, tässä on aika Ihan päälle. vielä tarvii. Aina hittata kun